Lahja liekille. Hei taas pitkästä aikaa. Me oltiin lomalla ja tekniikka ei toiminutkaan niin kuin mä olin ajatellut, joten tässä tulee vihdoinkin uusi video. Ja teemana tänään tosiaankin lahjat liekille. Suurin osa liekittäristä tykkää antaa lahjoja liekille ja sehän on selvä, sillä meillä on yleensä aina tarve antaa jotain ihmiselle, jota me rakastetaan. Ja tähän teemaan liittyy vaan tietenkin jotain muutakin kuin lahjan antamisen iloa, ja siksi siitä syntyi tämänkertainen video. Olet ehkä vielä siinä vaiheessa liekkimatkaa, että tykkäät todellakin todella paljon antaa lahjoja liekille, ja yleensä ne on pieniä asioita, joilla sä haluat ilahduttaa häntä. Lähetät ehkä myös runoja tai pitkiä kirjeitä, kuvakollaaseja tai jotain vastaavaa. Lahjojen antaminen sinällään ei ole yleensä mikään ongelma. Paitsi siinä tapauksessa, että se tapahtuu vaiheessa, jossa olet tosiaankin vielä riippuvainen liekin reaktiosta, hänen vastauksestaan ja siitä, kuinka hän sinua huomioi. Ja ongelmana tässä on silloin se, että annat ne tuossa vaiheessa vielä väärällä motivaatiolla. Susta tuntuu tietenkin siltä, että sä annat lahjat aivan pyyteettömästi vain antamisen ilosta, mutta jos oikeasti, ihan oikeasti tarkkailet ja tunnustelet, mitä sen takana lisäksi on, niin sä tulet yleensä huomaamaan, että sä oot tehnyt sen loppujen lopuksi eri toiveella. Ensisijaisesti iloitset, kun liekki iloitsee, mutta sä toivot sen lisäksi jotain muutakin. Ja lahjoilla sä yrität eräällä tapaa houkutella tai ostaa huomiota sun liekiltä. Sä yrität näyttää, kuinka ihana ihminen sä olet, kun häntä niin muistat ja ajattelet. Ja haluat näyttää, että sä oot juuri se ihminen, joka tietää, mistä liekki todellakin ilahtuu. Ja niin edelleen. Ja lisäksi yleensä syvällä sisimmässäsi sä toivot liekin toimivan myös näin. Sä toivot niin kovasti, että hän myös muistaisi sua ihanilla ja juuri sulle sopivilla lahjoilla. Ja siten näyttäisi, kuinka hän sua ajattelee ja kuinka tärkeä sä hänelle olet. Huomion annolla sä yrität näyttää sun liekille, kuinka paljon sä häntä rakastat. Mutta sä näytät myös, kuinka hänet haluat, ja tämän hän myös huomaa. Ja hänestä saattaa tuntua siltä, että sä haluat hänet mieluiten niin kuin ostaa, aivan kuin lunastaa itsellesi. Ja tämä saa liekin perääntymään ja olemaan varovaisempi sun suhteen. Mä en tarkoita sitä, etteikö voisi nyt mitään hänelle antaa, ei mitään paniikkia, vaan kysymys on siitä, että milloin, miksi ja kuinka usein. Sä voit verrata tätä ajatusta vaikka siihen, että ihan kun sä lähettäisit jatkuvasti useita joulukortteja ja lahjoja, vaikkei edes ole joulu. Ja siitä mä siirrynkin suurimpaan kysymykseen, mikä mulle usein esitetään. Mutta entä se syntymäpäivä? Ja tässäkin mä suosittelen pysymään samalla linjalla kuin sun liekki on. Jos hän ei sulle anna lahjaa, ei sunkaan tarvitse antaa lahjaa. Tämä ei todellakaan johdu sellaisesta ajattelutavasta, että mitä sinä minulle, niin sitä minä sinulle, vaan ainoastaan siksi, koska ette vain siinä vaiheessa ole vielä niin pitkällä, että pyyteetön lahjojen anto molemmin puolin olisi edes mahdollista. Te pysyitte vielä samalla energiatasolla ja peilaatte molemmin puolin toistenne haavat. Ja siksi syntymäpäivä on mun mielestä oikeastaan hyvää aikaa seurata sitä, kuinka pitkällä sä olet jo haavojen parantamisen suhteen. Mitä ajatuksia herää, kun hän unohtaa onnitella? Ja kuinka hän onnittelee? Mitä pelkoja nousee ylös, jos sä et onnittelekaan sun liekkiä? Ja niin edelleen. Liekki tuntee usein omissa energioissaan sen suunnattoman suuren odotuksen sun suunnalta, kun synttärit lähestyy. Hän ei pysty silloin usein edes onnittelemaan, koska pelkäisi tämän seuraamuksia. Sitä, että hänen onnittelut olisi kuin heittäisi öljyä tuleen, sillä ne vaan kasvattaisi sussa vielä enemmän toiveita hänen suuntaan.
Kun annat liekille jatkuvasti huomiota ja lahjoja, liekistä tuntuu siltä aivan kuin sä olisit asettanut hänet sokkelille. Että sä näkisit hänessä jotain muuta, mitä hän ei itse tunne olevansa, ja siten hän ei omasta mielestään sun odotuksia koskaan pystyisi edes täyttämään. Varsinkin jos te ette ollut pitkiin aikoihin yhteydessä, niin liekki myöskin arastelee onnitella sua. Ja hänestä tuntuu siltä, ettei hän ole vielä valmis aloittamaan yhteydenpitoa sun kanssa. Hän ei vielä tiedä, kuinka järjestäisi oman elämänsä. Hän ei tiedä vielä, kuinka suhde sun kanssa voisi olla mahdollista ja niin edelleen. Ja hänestä tuntuu silloin erää tapaa helpommalta mukaan unohtaa sun syntymäpäivä, kuin kieltäytyä kirjoittelemasta sen onnittelun jälkeen sun kanssa. Mitä sinä tässä yhteydessä luultavastikin yrittäisit. Liekittärillä on yleensä taipumus yrittää napata liekistä kiinni, jos hän kerrankin pitkästä aikaa ilmoittaa itsestään. Sitten yritetään pidentää viestittelyä kaikin mahdollisin keinoin, vaikka liekki rivien välissä antaisikin ymmärtää, että nyt riittäisi tälle päivää tai jopa tälle kertaa. Tiedäthän myös, että liekillä on huono omatunto siitä, ettei hän onnittele, mutta hän ei yleensä näe muuta vaihtoehtoa sillä hetkellä. Toisaalta voi olla myös tilanne, että liekki todellakin unohtaa sun syntymäpäivän, jos hän on siinä vaiheessa, jossa tekee kaikkensa unohtaakseen sut ja keskittyy täysin kaikin voimin työhön ja perheeseen. Muistathan vielä, että reaalissa 3D-elämässä te ette ole parisuhteessa. Vaikka sä yritätkin käyttäytyä aivan kuin te olisitte. Ja tämä on se raaka totuus, mikä tekee aina kipeää. Jos liekki onnittelee sinua, niin onnittele myös häntä. Jos hän onnittelee kuin hyvät ystävät, niin pysy samalla tasolla. Unohda silloin tusinat, sydämet ja suukot, ettei hän ahdistu. Ja mikä tärkeintä, tarkkaile itseäsi, miltä susta tuntuu sillä hetkellä. Jos sulla on suuri tarve antaa lahjoja liekille, niin mieti silloin, onko sulla ehkä taipumusta sekoittaa rakkaus ja rahaa keskenään. Yritätkö siis eräällä tapaa ostaa itsellesi huomiota, ystäviä ja rakkautta? Teetkö lahjoja usein, jotta susta pidetään? Oletko sinä se, joka ehkä antaa aina toisille? Ja osaatko ottaa myös vastaan? Sun liekillä on myös aina yleensä tähän liittyviä teemoja. Ja hän tuntee olonsa vaivaantuneeksi saadessaan sulta usein lahjoja ja huomiota. Hän ei yleensä tunne olevansa sen arvoinen. Myös tässä te jaatte samat haavat. Aidon rakkauden täyteisessä suhteessa ei tarvita edes lahjoja, sillä te molemmat olette lahjoja silloin toinen toisillenne. Jos sä oot surullinen ja pettynyt siitä, ettet saa liekiltäsi lahjoja, nyt on aika antaa itsellesi lahjoja. Siirry pois ajatuksesta, että sinulta puuttuu jotain. Niin kauan kuin sinusta tuntuu siltä, että haluat jotain välttämättä liekiltäsi saada, eihän sitä pysty sinulle antamaan. Kaikkien negatiivisten tunteiden ja siten ajatusten takana on haavoja, jotka kaipaa parantamista. Huomaat kyllä ajan myötä, milloin olette poistaneet väliltänne enimmät sielun haavoista, niistä johtuvat esteet ja jarrut, ja sä voit olla täysin varma siitä, että silloin myös sun liekillä on sisäinen toive ilahduttaa sua kaikin tavoin. Tähän sä voit luottaa. Mikään vaihe ei pysy ikuisesti ja te kehitytte aina eteenpäin. Joskus nopeammin ja joskus hitaammin. Jos susta tuntuu vaikealta nähdä vielä olemassa olevia sielun haavoja, niin ota yhteyttä ja tule tutustumisvalmennukseen. Me tarkastellaan sitten yhdessä teidän tilannetta, mikä voisi olla vielä jarruna yhteentulossa ja kuinka mä sua, siis siten teitä, voin parhaiten tukea. Mun kotisivulla sä voit käydä myös lukemassa toisten liekittären positiivisista muutoksista valmennuksen aikana.
Kiitos paljon, jos kuuntelit loppuun saakka ja ehkä jutellaan jo piankin. Ja näytäthän, jos pidit videosta, tilaamalla mun kanavan sä huomaat heti uudet videot ja lisäksi sä tuet myös liekittäriä, toisia liekittäriä löytämään ne. Toivon mukaan pystyn poistamaan mainokset sitten, kun 1000 tilaajaa on täynnä. Ihanaa liekkimatkaa myös sinulle. Palataan pian. Hei hei!